Hei ja tervetuloa uuteen videoon. Minä olen Dessu ja tänään mä oon listannut top 3 suosikki- ja inhokkiasioita SSOsta. Mä mietin, että me voitais samalla koulutella hevosta. Tää on kylläkin jo level 15, mutta vois silti niinku koulutella, että saa niinku rahaa ja tälleen. Niin aloitetaan tästä rasesta. Mä rakastan tätä musiikkia tässä. Mut hei, top 3 suosikkia ja inhokki-asiat. Ensimmäisenä on hevoset. Ja mä oon listannut, että mun top 3 suosikkihevoset on Friisu, Pasofino ja Mustangi. Siis kaikki tietää, että mun lempari on Friisu. Ja sit mä tykkään Pasofinoista, ne on tosi söpöjä. Ja nyt mulla on tullut uutena suosikkina Mustangit. No jotenkin niinku, mä tykkään niitten väreistä. Niitten väritykset on tosi söpöjä. Et mä tykkään niistä. Ja sitten top 3 inhokki hevoset, rodut, on Brabant, Arabi ja Ardennes. No jotenkin niinku... Mä en tiedä. Jotenkin ne on niinku inhottavia mun mielestä. Mua niinku inhottais kattoa niitä, kun ne on jotenkin niin... Jotkuthan voi tykkää niinku arabeista, mutta mä en tykkää arabeista. Ne on jotenkin liian hinteliä. Niillä on semmoset pikkujalat, niin mä en tykkää. Ja niinku Brabant ja Ardennes, niin ne oli taas liian niinku thick, liian paksuja, isoja. Mä en tykkää. Sitten lemppari NPCt. Mä oon listannut tänne, että Pii, Katja ja Jasper. Siis Pii, se noita, se on aivan ihana. Mä rakastan Piitä. Ja sitten mun lemppari Dark Rider, Katja. Se on niin hieno se modeli. Ja jotenkin sen, niinku sen persoonallisuus, se on niin kylmä ja kaikkea tämmöstä, niin mä tykkään Katjasta. Ja sitten Jasper. No, Jasper on Jasper. Eipä siitä oikein enempää niinku. Sitten inhokki on se hovimestari kautta butler. Sitten Lisa ja Bonnie. Mä en tykkää Lisasta ollenkaan, vaikka se on Soul Rider ja tälleen, niin mä en tykkää Lisasta ollenkaan. Ja niinku Bonnie, mä en tykkää Bonniesta, kun se on se kellontekijä. Niin mä en tykkää siitäkään. Mä en oikein osaa perustella näitä, mutta... melkein tuli jännitys. Joo, eli mainetehtävistä mun lemppari on Marching Ghast, Spirit ja Druidit. Siis jos jotkut muistaa sen Spiritin, joka oli tässä pelissä, niin sen mainetehtävät oli kyllä mun lempparit. Mä tykkäsin Spiritin tehtävistä. Ja sitten Marching Ghast on niinku... Se vaan niinku... On niin hieno se alue ja mä tykkään niistä tehtävistä. Välillä mä en kyllä oikeesti jaksa tehdä niitä, kun niitä on niin paljon. Mutta ne on oikeesti tosi kivoja ne tehtävät. Ja sitten druiditehtävät, eli siis niinku Soul Rider tehtävät siellä Valedalein yläpuolella. Ne on kyllä tosi kivoja mun mielestä ja se on kiva, kun sit saa ilmaisen hevosen, kun tekee niitä tarpeeksi. Mulla ei ole vieläkään sitä hevosta, mutta mä sitten joskus sen hankin. Sitten inhokki on Dinolan tehtävät, kalastustehtävät ja Medieval Camp tehtävät. Siis kalastustehtävät on niin kuin, mä vihaan kalastustehtäviä. Ne on niinku, mä en tiedä, mä mieluummin niinku, en mä edes viitti sanoa mitä mä mieluummin niinku tekisin. Mut niinku, mä en voi sietää kalastustehtäviä, ne on niin pyllystä! Ne on ihan pyllystä! Joo. Sitten toi Medieval Camp juttu, niin siitäkään mä en kyllä tykkää ollenkaan.
Että niinku siellä pitää niitä tahroja pestä ja pitää niitä auttaa ja mä en niistä tykkää, ne on aivan pyllystä. Ja sitten Dinola, no Dinolan tehtävät se alussa, missä piti niinku mennä Dinolaan ja sitten piti alkaa tekemään niitä karttatehtäviä, niin ei. Ihan pyllystä. Sitten lempialueet. No totta kai Goldeni. Kaikki tietää, että mä rakastan Goldenia. Mä oon nytkin Goldenissa, koska tää on aivan ihana. Ois kiva, jos tätä vähän päivitettis lisää, tätä Jasperin paikkaa. Mutta... niin. Sitten toinen suosikkialue on Valedale. Se on siis se Valedalein metsä on aivan ihana. Mä rakastan sitä. Ja se on kivaa niitä tulikärpäsiä aina metsästellä välillä. Ja sitten mä tykkään Starshineista kanssa. Se on mun kolmas, mistä mä tykkään. Et Starshine on tosi kiva. Sitten inhokkialueista on Southhoof, Jarlaheim ja Villikorpi. Southhoof on niin semmonen... siellä ei oo mitään. Se on vaan niinku laakeata aluetta, jossa on muutama villihevonen, niin mä en tykkää siitä. Sitten mä valitsin Jarlaheimin, koska se on vähän niinku... semmonen, sitä ei oo päivitetty ikinä tyyliin. Niin Jarlaheim on jotenkin vaan niin tylsä paikka. Niinku se linna, enemmän se linnapaikka. Et se on vähän semmonen tylsä nykyään. Sitten kolmas oli Villikorpi. Siitäkään mä en oikein tykkää. Et niinku, mä en osaa sitäkään oikein perustella, mutta... Sitten kotitallit. Parhaat kotitallit on kyllä Stevellä, Moorlandissa ja Valedaleissa. Eli niinku Steve on niinku kaikkien keskellä. Siellä on niinku ihan kaikkea. Että mulla on ollut Stevellä yli 10 vuotta mun kotitalli. Et se on vaan niinku paras. Mä laitoin just shaderit päälle. Mä unohdin, että mulla ei ollut shadereita ollenkaan. Niin mä nyt laitoin shaderit. Joo. Mut sitten toisiksi paras kotitalli on Moorlandi. Sekin on aika lailla kaikkien keskellä. Et niinku... Moorlandi on niinku se place to be. Ja sitten Valedale, se on niinku... Kuten mä sanoin aikaisemmin, Valedale on niin nätti paikka, että siellä olisi kyllä niinku... Siellä on kiva olla kotitallikin siinä metsän vieressä. Sitten inhokkikotitalli on Fort Pinta, Fige ja Villikorpi. Fort Pinta on jotenkin vaan niin kaukana muista ja sama Villikorpi ja Figekin on niinku tosi kaukana muista, niin mä en oikein tykkää niistä. Ja seuraavana on bonus, eli all time, lemppari ja inhokki-asiat koko pelissä. Mulla on ehkä niinku lemppari-asia on asujen teko. Mä rakastan tehdä asuja. Mä oon siis niinku, mulla on siis yli 50 asua tyyliin niinku tehtynä tonne talliin. Niinku, not even kidding, not even exaggerating. Mulla on yli 50 asua tehtynä niinku hevoselle ja ihmiselle. Et niinku, varmaan niinku 100 silleen, että 50 ihmiselle, 50 hevoselle, niin yli 100 tehtynä. Sitten uudet päivitykset on kans mun lemppariasia SSOssa, koska niinku tää peli olisi niin tylsä, jos ei olisi noita päivityksiä. Että tää olisi vieläkin semmonen, mikä se oli vuonna 2013, 2014, niin sinne päin. Niin jos tää olisi vieläkin semmonen, niin olisi kyllä aika tylsä peli. Mutta olisi kyllä aika hauska niinku, niitä vanhoja hevosia niinku, koulutella ja näin. Sitten kolmas on klubin kanssa hengaaminen. Mä rakastan oikeesti olla klubeissa.
Mä tykkään no kumminkin. Mä tykkään olla sosiaalinen muiden kanssa. Tuolla klubin chatissa ja tälleen. Et mä niinku oon tosi paljon puheluissa. Klubipuheluissa. Ja sitten mä niinku puhelen siellä ja kuuntelen muita ja mitä kaikkea nyt. Joo. Ja sitten inhokki, all time inhokki on SC:n ostaminen. Siis SC:t on niin kalliita. Siis 1000 SC:tä maksaa jotain 25 €. Siis ihan älytöntä. Aivan älytöntä. Ja sitten toisiksi inhokki-asia on, että ei pysty ostamaan vanhoja hevosia. Siis mä haluaisin niitä Gen 1 niitä... Mitä ne on niitä... vuonohevosia. Gen 1 vuonohevosia. Siis mä niinku vaan haluaisin niitä ostaa. Vaikka ne maksais 50 000 SC:tä, mä silti ostaisin semmosen. Koska ne on aivan ihania. Ja sitten kolmanneksi inhokki on lagi. Eli mulla lagaa tää peli tosi paljon välillä. Ja se ei oo koneesta johtuvaa. Et se vaan niinku tää peli lagaa. En tykkää lagista. Varsinkin kun yrittää jamppejä tehdä, niin... Siis mä oon tänään jotenkin tosi huono raseissa. Mä menen koko ajan ohi ja törmäilen ja kaikkea. Mutta tää video oli tässä. Jos teillä on jotain samanlaisia inhokkia suosikkiasioita, niin te voitte laittaa kommenttikenttään niin kuin teidän suosikkia inhokkiasioita näistä kategorioista tai muuten vaan laittaa näitä. Mutta me nähdään ensi videolla. Se on hei hei! Miau.